No niin, tervetuloa taas Minecraftiin ja tässä jaksossa nyt ainakin laitetaan Fortune tähän hakkuun ja saadaan nämä timantit näistä täältä kiven sisältä pois. Joo, tässä katoin, että miten se tehdään se. Mikä sen nimi nyt tuli, joku sitä ei näy täällä, ainakaan silloin en löytänyt. Joo, ei. Katoin, että miten se tehdään, niin missä sitä on, ei mulla ole puuta. Onko? Ei oo puuta. Käydään aika vähän puuta hakkaamassa. Nee. Ota vähän puuta. Ja sitten tarvitaan mulla sitä sileitä kiveä. Täällä yksi. Se ei nyt aivan riitä, pitää... No ei mulla sitä yhtään kiveä. Täällä onneksi on. Onko se 3? Noin. Ja nyt voi laittaa takaisin tänne. Siistiä nyt tätä inventoria. Noin. Mulla tuonne. Hetkinen. Täytyy katsoa nopeeta. Okei, niin se oli tämä justiin. Meinasin tehdä tätä, mutta se olikin vaan tätä kiveä. Kivis läpi pitää tehdä. Näin ja sitten noin ja näitä. Noin. Grindstone. Tällä saa sitten näitä enchantteja pois ja sen vielä kaikki enchantit ja unbreakin olisi ollut hyvä tässä, mutta ei voi mitään. No. Sitten voidaan laittaa tää tähän. Noin. Nyt hakataan timantit. Se oli 11 näitä blokkeja, niin katsotaan paljonko tulee. Noin. 33, no aika hyvin tuli. Hyvin tuli timanttia. Sitten voidaan nämä raudatkin. Eikö näistä raudastakin tuu enemmän? Ne on nykyään näitä semmosia niinku timantitkin. Joo. Voidaan tehdä noin timanttikamatkin. Ja sitten vielä täällä oli vähän vielä tähän. No. Näin. Oho. Näin nyt on rautaa. Tehdä melkein toisen blast funnasen. Niinköhän se nyt tehtiin. Siihen tarvitaan noita. Joo, kirja nyt.
Blast. Joo, näitä smoothstoneja tarvii. Täällä oli tää yksi. Sitten. Oli joku myös semmonen, millä sai tehtyä näitä vähän nopeammin, mutta ei nyt oo sitä, niin sitten 8 tarvii. Tehdään sillä aikaa armorit tästä näin. Cover me with diamonds. Ai, nyt on timantti. Armori. Tästä tää nyt. Tänne arkkuun. Ei tänne varmaan enää tarvikkaan. Näin. On vähän tässä kamaa täällä. Täällä sitten vaikka timanttimiakka tosta näistä lopuista. Noin. Nyt. Hetkinen. Niin joo, se oli... Nää piti sulattaa täällä, että tuli sitä smoothstone. Joo. Mennään tästä nyt nukkumaan. Sitten oli... Mitäs täältä nyt vielä... Perunafarmi pitäisi myös tehdä. Se on mulla ollut jo tässä jonkin aikaa tavoitteenakin saada se perunafarmi tehtyä. Näistä tekee se sitten, kun ollaan tästä tehty. Näin. Sitten tuli vielä nämä kullat piti. Kullat piti mainata. Näistä ei sitten saa niinku mitään expaa. Joo, ihan niinku vaan timantista saa jo. Emeraldista. Niin. Sinne niin nuo sulamaan. Tässä perunat täältä. Sitten täällä kuokka jossain. Ei mulla taida olla mitään farmia vielä. Tästä nää äänet ei ole liian kovalla. Sitäkin syystä nää oli kaikki asetukset tässä Minecraftissa mennyt. Kun siihen oli lähtenyt ne mun asetukset, niin pitää ottaa uudestaan. Vähän yritin testata, mutta en tiedä sitten niin kuin YouTubessa ne voi olla kuulostaa ihan eriltä. En mä tiedä. Mut katsotaan nyt, missä olisi hyvä paikka. Vaan tässä nakkaa nää puut tästä. Puut tästä vaan, niin tää saa tämmösen hienon tasaisen alueen. Ehkä. Tästä tätä, missä mun lapio on. Ei mulla ole lapiota. Näistä tekee lapio. Lapio. Nyt teen timanttilapio. Näin. Katsoo tänne mitä lumouksia saatais näihin. Niin
Breaking, no en mä tiedä. Ei oikein auttaa expaa, niin tai sitä kerätä, niin saadaan sitten noin täydet lumoukset. En tiedä, onko tää sitten kattoo täältä, kun nämä puut otettiin pois, niin tää ei olekaan niin iso alue. No jaa, mä niin isoa tarkkaan. Ei. Tätä vähän täältä suurentaa. No. Sitten laitetaan vettä tähän näin. Tehdään tämmönen, että on mahdollisimman paljon tätä viljelytilaa tässä. Niin. Tiedä. Kuinka kauas ne voi laittaa toisestaan. Se aika kauas saa laittaa, mutta tääkin puu tästä vielä pois. Vähän tässä edessä. Tää tuli vähän... Noin. Vitsi. Vaan tähän vielä yhden. Tää laittaa tähän näin. Vitsi, tää on nyt ihan epäsymmetrinen. Saa olla epäsymmetristä. Noin. No. Näin. Ota voi sitten myöhemmin laittaa vähän hienommaksi. Noin. Eli täältä puuttuu vielä vettä. Niin. Sitten kuohennetaan täällä maaperä. Näin. Tämmöiset kohdat pois, ettei mikään eläimet tai hirviöt tuhoa sitä. Sitten vähän ehkä valoakin. Tulisi vähän valasta enemmän tätä mun kodin ympäristöä. Niin. No. Sitten vaan perunat tänne kasvamaan. Olisiko mulla yhtään paunumia? No, en mä tiedä. Ei tässä ole mikään kiire, kun sitä viljaa on aivan virusviljaa. No niin.
Mä haluan tehdä vielä polun tänne, mikä menisi tonne farmille ja sitten tonne lehmien luo. Se voi ehkä myöhemmin sitten tehdä. Sitten lehmät vähän noin. Sitten. Tässä nyt seuraavaksi tekisi. Voisin vähän tätä. Mä en tiedä. Ne hornaa voisi. Mikä takia mä tein nää? Ruoa jäi tosta vaan kun mä tein tätä. Joo. Mennä tonne hornaan nyt taas vähän etsii sitä Nether-adressia, kun ei ole edelleenkään löytynyt. Tässä sitä nyt vähän etsimään. Samalla kerätään sieltä expaa vähän. Saadaan sitten lumottua. No nyt on kaikki tarpeellinen aika lailla. Hetkinen. Jotain blokkeja voisi ottaa. Tässä pitää mennä jonkun laavajärven yli, niin. Tätä kun ei täällä oikein muuta ole. Ruokaa. Ruokaa olisi ihan. Jätetään nuo tänne paistumaan. Ruoka voisi olla ihan fiksua. Mennäis nukkumaan. Noin. No. Niin, täällä ollaan Hornassa taas. Kun mä en tiedä oikein minne mä lähden, mä oon vaan samoihin paikkoihin koko ajan täällä. Ei oo mennyt. Käydään katsoa täältä vähän. Siis mä vaan kaivaisin tästä näin eteenpäin. Ehkä täältä nyt löytyy jotain. Nyt löytyi joku punaista metsää. Vittu. Ei, oi hitto, mikä ääni toi oli. Kuule ku kiljunta ääni. Taas täällä punaisessa. Ihan pieni vaan tämmönen paikka. Omituista. Tästä on tämmönen sieni. Sieni talteen. Ja nyt mä oon vähän XP:täkin saanut tossa kun mä mainasin noita kvartseja. Mistäs mä nyt tulin? Täältä. Mä en tiedä onko mä niinku
Ja ylhäällä vai? 61. Kuuluu toi. Kästi on jossain. Niin, nyt löytyy jotakin muutakin kuin kyllä mä aika ylhäällä. Oho. Tulee vähän alaspäin tästä. Löytyy vielä lisää tätä. Oho! Mitä ihmettä? Tämähän on tämä paikka. Katsotaan. Nice. Nämähän on tosi harvinaisia. Löydettiin sitten vahingossa tää. Siisti. Tuo pitää käydä sitten tutkimassa jossain välissä. Tää nyt ei ollut ihan se, mitä mä halusin löytää. Tästä takaisinpäin. Löydettiin nyt ainakin toi. Kuinka pitkä matka täältä tultiinkaan? Oh. Tultiin täältä näin. No joo. En laittaa tähän, että ja saa sitten tulla uudestaan. Oho. Come on. Taas. Ai hitto. No. Saatiin tuo saavutus. Nyt on Gastierin. No. Se lähtee sitten katsomaan tuonne toiseen suuntaan. Löytyisikö sieltä sitä? Ehkä no. Luuranko? No. Täältä näin, jos löytyisi. Ei ne oo täälläkään. Hitto. Voi. Käydä katsotaan tuolta.
Tuunko mä vaan nyt tänne takaisin? Tänne tulla vaan takaisin tänne portaalin luo. Ehkä. Tullutkaan. Mä luuran kattaa ärsyttäviä. Ampukaa vaan. Ei näy mitään. Joi. Pelottavaa. Tällä peloittavaa. Tästä täältä vielä täältä suunnasta. Toi kilpi. Täällä voisi olla vielä. Hyhy. Ei näy. Luulen, että suuttu. Ja varaa. Mitä ihmettä? Täällä on toinen tämmönen. Oikeesti. Onko tää sama? Toinen tommonen. Toi on kyllä toinen. Tai sitten mä tulin vaan eri suunnasta. En mä voinut tulla, kun mä menin toisen. No en mä tiedä enää. Täällä on toinen. Sitten pääsisikään tonne jotenkin varovaisesti hiipimään. En tiedä, onko se kovin fiksua nyt lähteä tonne. No taitaa täällä olla tää sama. Ei oo. On ei. On ei. Ei se oo. Tästä pääsis hyvin tuohon ja onhan ne arkut tuolla, niin joo. Mä se ehkä yrittää sinne. Sinne mennään kattoo ne arkut. Ja voiko... Hei, tuollahan on niitä. Ja nyt on hornapahkoja kasvaa tuolla. Joo. Mä ehkä sitten ensi jaksossa menen tonne. Lopetetaan tää nyt tähän.